Yo, yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. Ensimmäinen kerros nyt esipesuainetta vedetty päälle, annetaan hetken aikaa vaikuttaa ja sitten huuhdellaan ja tehdään sitten sama homma niin kauan kuin tuo pinta rupeaa näyttää yhtään puhtaammalta. Katsotaan minkälainen se on eka kerran jälkeen. Only I can make a change, slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. Nyt olisi niinku eka kerta huuhdeltu ja sieltä rupeaa ihan värikin tulemaan esillä. Täällä on tosiaan, no, kosmettista jälkeä löytyy näistä kuitupuskureista, mutta ei haittaa kyllä yhtään. Nää fikseillaan sitten ajan kanssa. Sitten lähdetään toista kierrosta vetämään esipesua tuohon päälle. Ja täällä oli nyt edessä etupuskuri on kans tommonen. Konepellistä löytyy muutamat painaumat. Täällä oli jotain jälkiä, mutta nää lähtee ihan sormilla tosta. Mut tota, siitähän se rupeaa hahmottumaan. Nyt on kaksi kertaa auto esipesty, huuhdeltu, sitten se on kinnasteltu kerran ja sen jälkeen liukkari vedetty päälle ja huuhdeltu. Se on vieläkin likainen se pinta. Mä en lähde sitä vielä kuivaamaan mitenkään. Mä laitan se tommosenaan nyt paikolle ja siitä on isommat liat pesty pois päältä. Sitten jossain kohti kun saadaan auto fiksattua sisältä ja saatu tää käyntiin, niin sen jälkeen sitten pestää tää uudestaan vielä. Mutta tota, on se nyt aika paljon parempi, mitä se oli tullessaan 5 vuoden pölyt aika lailla päällä. Pinnassa on paljon tekemistä, mutta on se siisti. Ai vitsi, mä dikkaan. Mun ensi JDM-auto oli R33 Skyline, neliovinen. Se oli vaparikoneella. Nyt tää on turbomanuaali GTST 2-ovinen. Ai vitsi, on tää kyllä siisti. Chaserin rinnalla aika nappipeli. Kello parhaillaan 9:15. Mä tulin nyt illaksi vääntää tätä Skylinea. Ja tota, tsekataan, mä näytän teillä. Otin tuosta polttoaineletkuun vähän mukaan, käydäs hakee fikkari. Täällä tosiaan, silloin kun tämä entinen omistaja yritti tätä käynnistää, niin se vuoti tota polttoainetta sitten täältä haen liittimeltä. Sen se vaihto, eli toi letkun pätkä on tuohon uusittu ja joo. Se on nyt fiksattu, mut sitten selvisi täältä polttoainesuodattimen alla oleva letku, niin se on sieltä hapertunut, niin se pitäisi sinne vaihtaa. Eli siellä on semmonen about 10-15 senttiä semmonen pätkä, sieltä päästään läpi, niin tuota, seuraavaksi mä vaihan sinne sitten uuden letkupätkän.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can... Siinä olisi nyt tää letku ja tää vähän vuoti polttoainetta läpi. Vähän on haurastunut tossa ajan kanssa. Mutta uutta pätkää siihen nyt tilalle ja laitetaan se sinne paikalleen. Samalla sitten uudet kiristimet molempiin päihin. Sinne olisi nyt letkupätkä vaihettu. Konehuone muutenkin on semmonen, että pitäisi ajan kanssa sitten siistiä ja kaikki ylimääräinen pois. Kevyesti kaikkea paskaa kertynyt ympärillä. Noin kaikki imuroidaan tuolta pois ennen kuin lähdetään yhtään tulppaa avaamaan. Siitä puolat kaikki irrotettu, putsattu. Tulppien pääsy irrottamaan sieltä. Mulla ei ole tulppahylsyä täällä työpaikalla. Pitää huomenna ottaa himasta tänne mukaan ja sitten käydä ostamassa uudet tulpat. Onpahan ne sitten uudet siinä ja saa senkin osa-alueen sitten poissuljettua. Mä kerään nyt tuosta kamaa, että mä lähden himaan nukkumaan, huomenna uusi päivä ja perjantaipäivä kyseessä. Ja sitten, no mä tuun lauantai ihan normaalisti duuniin, 23. päivä mulla tulee yksi asiakas. Tulee yksi asiakas kattoo noita mun omia vanteita ja katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Sunnuntai onkin sitten jouluaatto ja pidetään se päivä sitten ihan vapaata kotona. Tämmönen Honda Stepwagon tuli muuten tänään vaihossa ja tätä huomenna rupeen valmistelemaan sitten myyntiriviin asti. Tää on tämmönen 7 paikkainen tila-auto, 2,4 litranen, 162 heppaa ja sähköiset liukuovet löytyy nahkapäällistä täältä. Tätä siistimään huomenna ja kyllä tämmönen on kans kaikki puoli kyllä mieluinen peli, jos on tarvetta useammalle paikalle. Tai muuten vaan enemmän tilalle tarvetta. 122 tonnia tällä ajettu ja se seuraavaksi sitten myyntiin. Tänne mä laitoin jo siitä alustavan ilmoituksen tänään muutamalla kuvalla ja sitten päivittää ilmoitusta. Otetaan kuvat ja videot ja sitten tosiaan kun auto puhdas. Kävin nyt hommaamassa uudet tulpat. Ne mä vaihan nyt sinne. Siitä kaksi ensimmäistä otettu pois. Ei vaikutusta. Kyllä nyt on tutkinut sen verran, ettei tänne puolille tuu kipinää ollenkaan. Elikkä työn alla on etsiä, että missä se vika olisi. Että mikä aiheuttaa sen, ettei siinä tuu ollenkaan kipinää. Sitä pitää etsiä ja mä ajattelin, että nyt mä lähden sitten vähän siistimään täältä sisältä. Aloittaisi tuosta ovipahvista ja sitten lähtisi tonne ytin puolelle. On sitten paljon mukavampi työskennellä kans tuolla, kun ei ole niin likasta. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. Yeah, there's no
no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Skyline on nyt saatu vähän siistitty täältä sisältä, on se paljon parempi mitä se oli tuossa aikaisemmin. Ja paljon täällä on vielä siistittävää, tää pitää pestää ihan kunnolla ja kaikki käydä vielä läpi. Mutta pikkuhiljaa se siitä sitten edistyy. Skyllän parissa jatketaan taas sitten ensi videolla. Jere tulee tänään tänne, me illalla sitten väännetään tätä. Se händlää paremmin noin mittaushommat, niin lähdetään mittailemaan ja tutkimaan, että missä voisi olla vika, ettei se lähde käynnistymään tai saa kipinää ollenkaan tonne. Niin sitä sitten illalla tekemään ja ensi videon parissa sitten selviää vähän enemmän ja saadaan edistettyä. Mä kiitän erityisesti paljon, kun katsoitte videon loppuun asti. Heitä kommenttikenttää jotain, jos jäi jotain mieleen päälle, tykkää videosta ja tilaa kanava kanssa. Niin ei mulla oikeastaan muuta. Nähdään ensi videon parissa ja morjesta.